Sä istut takki päällä olkkarissa. Mä katon, kun sä solmit kengän nauhoja. Mä sanon, että alkaa satamaan. Sä sanot, että ihan miten vaan. Kuinka voisi muka hetki seuraava ehjän rikkoa, meidät tuhota. Auto venaa sua tuolla alhaalla, etkä silti pysty sitä tajumaan. Leikkaisin sut irti kolariautosta, rahaisin ulos palavasta talosta. Ja vaikka väkisin, ja vaikka väkisin, mä käynnistäisin sun sydämen. Nostaisin kopteriin hyökyallosta, kokonaiseks ompelisin paloista. Ja vaikka väkisin, ja vaikka väkisin, mä käynnistäisin sun sydämen. Sä jahtaat jossain naista parempaa, mut oisit voinut katsees kohottaa. Ja silloin nähdä silmistäni sen, että puolestasi tekisin kaiken. Sä annoit periks kesken tarinan, ja kaiken halusit helpoksi muuttuvaan. Läpi tornadojen vierelläsi kulki koko ajan supersankari. Leikkaisin sut irti kolariautosta, rahaisin ulos palavasta talosta. Ja vaikka väkisin, ja vaikka väkisin, mä käynnistäisin sun sydämme. Nostaisin kopteriin hyökyallosta, kokonaiseks ompelisin paloista. Ja vaikka väkisin, ja vaikka väkisin, mä käynnistäisin sun sydämme. Olkaa hyvä, tuomarit. Kiitos, Tiia. Ihan ensimmäinen ajatus, niin sinä näytät ihan mielettömältä. Et jos sun kultainen toppatakki ehkä vähän räjäytti Twitterin viime viikolla, niin nyt voi ainakin sanoa, että stylaus ja kaikki se, miltä sinä näytät oikeasti itseltäsi kauniilta, todella hurmaavalta Tiialta. Ja se, miten sinä otit tuon lavan tuossa ihan pelkästään omana itsenäsi, niin mulla oli semmoinen levollinen olo, kun minä katoin sua, mikä on aina tosi hyvä merkki. Laulusta tuli sellainen fiilis, että tavallaan toi sun talentti musta tuntui, että se riittäisi vähän niin kuin isompaankin. Mä ajattelin, että olisiko tota voinut esimerkiksi tota sävellajia nostaa ihan pikkasen, jotta noi verset, mitkä menee aika matalalla, niin ne kuulosti siltä, että se on vähän siinä rajoilla, että saako se pysymään sitä vireessä ja onko se varman tuntusta. Kun taas heti, kun mennään sinne korkeammaan, niin se laulat tosi hienosti ja musta tuntui, että se olisi voinut helposti mennä vielä tavallaan pari pykälää nostaa sitä sävellajia, mutta hieno tyylikäs kokonaisuus kaiken kaikkiaan. Kyllä. Se on totta, mitä Antti sanoi, ja usein musta tuntuu, että esityksessä just vähän korkeammat sävellajat voi toimia hyvin, että yleensä sieltä tulee esityksen adrenaliinista vähän vielä lisäpoveria ja sitten lähtee. Mä tykkään susta niinku aina joka kerta siitä, että kun sä vedet jonkun biisin, niin sä maltat keskittyä siihen kappaleeseen ja sä tulkitset hyvin, sä kerrot sitä tarinaa. Mulla on sellainen fiilis, että sun sisällä on hirveästi tarinoita ja sit se kuuluu ja näkyy siinä tulkinnassa ja meinas taas tulla tippalinssi.